raitis usko. Aivan hyvin se voidaan myöskin otsikoida terve usko. Terve usko. Ja nyt tässä huomataan siihen aluksi, että muutaman vuosikymmen sitten niin kysymykseksi liitti, oletko uskossa, tai niin kuin löstarjot, oletko sinä uskomassa. Pikkuhiljaa tilanne on kehittynyt siten, ettei tämä kysymys riitä. Halutaan tietää, millaisessa uskossa kyseinen henkilö on. Uskoko hän puuhun vai kiveen vai mihin hän uskoo? Tietyssä mielessä maailma on täynnä uskovia, kukin uskoo tavallaan. Aikamme trendi on, ettei mikään usko ole toista parempi. Olemme samalla viivalla, eli tuo relativisminen käsite, eli mikään ei ole ehdotonta, vaan kaikki on niin kuin suhteellista. Tuleeko jokainen uskollaan autuaaksi? Tämä väite on oikea siinä mielessä, että tarvitaan pelastumiseen omakohtainen usko. Kukaan ei tule autuaaksi kirkon, herätysliikkeen tai vanhempiensa uskolla, eikä edes missiosavun uskolla. Vain omakohtainen usko pelastaa. Sitten tällainen teologinen, voimakkaasti teologinen termi ja ajatus, että kristinusko on ainut oikea pelastava ja terve uskonto. Toisaalta voidaan sanoa, että se ei ole uskonto laisinkaan, vaan se merkitsee yhteyttä Herran Jeesuksen elävää yhteyttä. Franz Piper, tunnettu jumalusoppinut, sanoo dogmatiikassaan tällä tavalla. Jos siis uskontojen oleellista laatua tarkataan, on niitä luvultaan vain kaksi, lain ja evankeliumin uskonto. Tämä käy ilmi siitäkin, että kristinuskolla Raamatun mukaan on tehtävä tunkea tieltään kaikki muut uskonnot. Kristilliselle kirkolle annettu lähetyskäsky on luonteeltaan kauttaaltaan universaalinen ja kieltää näin kaikilta muilta uskonnoilta olemassaolon oikeutuksen. Siihen liittyy perustelu, että kaikki uskonnot kristinuskoa lukuun ottamatta jättävät ihmiset pimeyteen ja saatanan valtaan. Oletteko samaa mieltä asiaa? Kaikki uskonnot jättävät muut, paitsi kristinusko, jättävät ihmisen pimeyteen ja saatanan valtaan. Voisiko siirtyä toiselle puolelle sitä äitiltä? Ja 1820-luvulla sellainen suomalaisuuden esitaistuja kuin Adolf Ivan Arvidsson esitti tällaisen ajatuksen, että ruotsalaisia emme ole. Venäläisiksi emme tahdo tulla, olkaamme siis suomalaisia. Ja minä olen muuntanut tämän tällaiseen kristilliseen muotoon, tähän raamatutuntiin sopivaan muotoon. Muhammedtilaisia emme ole. Juutalaiseksi emme tahdo tulla. Olkaamme siis kristittyjä. Voiko jokainen yhtyä tällaiseen? Aamen. Jos sitten me sitten sanotaan se yhteen ääneen oikein ponnikkaan. Muhammedtilaisia emme ole. Juutalaiseksi emme tahdo tulla. Olkaamme siis kristittyjä. No niin, eli tämä kristityn identiteetti on meillä niin kuin tavoitteena. Ja eräässä virressä veisaamme, että kun kristityn on nimi mulla, tee siksi minua todella. Todellisesti kristityksi. Oliko siellä Uudessa testamentissa joku seurakunta, joka oli vain nimi kristitty? Sulla on se nimi. Mutta sinä elät, mutta sinä olet kuollut. Mikä se olisi? Lauri. Ei, Sardeen seurakunta. Eli Ilmestyskirjan 3. luvun alussa. Ja nyt me sitten otamme näitä tärkeitä asioita, jotka liittyvät mielestäni terveeseen ja raittiiseen uskon elämään.
Rakkaus on tärkein. Termeen ja raittiin uskon ensimmäinen ja tärkein tuntomerkki on rakkaus. Kaikki muu jää tämän varin. Mitenkäs tämä toteutuu täällä Joensuun kulmilla? Kuostaako täällä rakkaus? Seurakuntien välillä sillä tavalla. No sitä sopii kysyä. Kun Paavali, huomatkaa minkälainen tilanne oli Korintossa. Siellähän puhuttiin, armolahjat olivat hyvin käytössä, niitä ei puhuttu mitään, missään armolahjassa. Oli kiillä puhumista ja profetoimista ja monenlaista armolahjaa. Kaikki lahjat olivat käytössä, mutta Paavali näki hyväksi kirjoittaa sellaisen luvun sinne kuin 1 Kor 13, joka on rakkauden korkea veisu. Eli aivan ilmeisesti Korinto siitä huolimatta, että se oli hyvin rikas näissä toiminnoissa, ehkä ahkerakin, oli tässä oli puutos, ei ollut rakkautta. Ja se ilmeni muun muassa sillä tavalla, että yksi sanoi olevansa Paavalin puolta, toinen sanoi Kefaan puolta, kolmas sanoi olevansa jotakin muuta. Huomatkaa, silloin kun on tällaiset nimitykset, silloin rakkaus tahtoo kuolla ja kuihtua kuvana. Oletteko huomanneet sellaisen? Korintossa oli juuri tämä ongelma. Ja Paavali sanoi, että jos ei minulla olisi rakkautta, ei se minua mitään hyödyttäisi. Kilisevä vaski tai kilisevä kulkue. Ja me muistamme, kuinka Jeesus tenttasi Tiberian meren rannalla Pietaria, olenko minä sinulle rakas. Niin rakkaus Herraan on kaiken uskon elämän alku ja ydin. Pietari voi sanoa, minä sinä olet noin rakas. Ja sitten ilmestyskirjassa siellä oli Efeso, jossa oli paljon touhua ja meininkiä ja tohinata, mutta siellä oli joku ongelma ja se oli nimenomaan rakkauden puu. Se minulla on siinä vasta, että sinä olet syljännyt ensimmäisen rakkauden. Paljon touhua ja kuitenkin keskeinen puu. Ja sitten Johanneksen evankeliumin 13. luvussa Jeesuksen sanat. Uuden käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetusopetukseni, jos teillä on keskeinen rakkaus. Huomatkaa, ei siitä tunneta, että joku puhuu kielellä tai profeetoi tai on hyvin innokas näissä asioissa, vaan keskinäinen rakkaus. Nyt näkisin, että tässä hengellisessä terveydenhoidossa on kaksi hoitolinjaa. Toinen on tämä laastarin linja. Tiedätte, että laastarilla voi jotakin hoitaa, jos on pieni näppylä tai tulehtunut. Niin parempi vielä, jos laittaa jotakin rasvaa sinne alle tai hoitavaa ainetta alle. Sehän saattaa sillä parantua. Mutta ei kaikki paranna laastarilla. Siellä hengellisessä asiassa on nimenomaan se, että siellä Jeremian kirjassa sanotaan, he parantavat minun kansani vaan kepeästi sanoen rauha, vaikka ei rauhaa olisi. Onko tänäpänä tällaisia kepeästi laastarilla parantavia ihmisiä? Oletteko löytäneet teille? Kuuletteko? Aina voisitko istua? Näkyy. Aha, anteeksi vaan. Meitä on 4 kappaletta. No niin. Se täytyisi ottaa jo vakavasti huomioon, kun 4 on näitä, jotka jää varjoon. Kiitos vaan. Sitten on tämä leikkauslinja. Sanotaanko sitä puukkolinja. Ja siinä tämä on hebrealaiskirjassa on sanottu, sillä Jumala sanoo elävä ja voimallinen, terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekkä ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen nivelet sekä ydimet ja on sydämen ajatusten ja aivoksen tuomitsijat. Eikä mikään luotko ole näkymätöntä, vaan kaikki on alatonta ja paljastettua hänen silmänsä edes, ei ole meidän tehtävä tiimi. Onko teillä kuinka moni on ollut leikkaa pöydällä jossain? Oi, melkein kaikki.
te tiedätte, olette tulleet jo tutuksi tämän asian kanssa. Näitä siitä muista. No niin, ja no kyllä sitä dokumentit on olemassa. En muista kuin luomia. Mitä? En muista kuin luomia. Joo, se on semmoinen pienempi operaatio sitten. Ja nyt tässä sitten me tiedämme, että on tarpeeksi vaikea sairaus, niin täytyy mennä pakottamaan puukkolinjalle. Ja minullakin 5 sydämen ohitusleikkausta tehtiin tässä. 5 ohitusta tehtiin lokakuun 4. päivä. Ja kyllä täytyy, siinä tulee nöyrä kiitos sekä lääkäriä kohtaan, jolle on annettu tämä erinomainen taito ja tietysti välineet. Ja ennen kaikkea Jumalaa kohtaan, että pystytään nämä vaikeita asioita tänä päivänä hoitamaan menetyksellä. Mutta hengellisessä mielessä tämä puukkolinja on monta kertaa myöskin aivan välttämätön. Aivan välttämätön. Muuten ei tule hyvää tulosta. Nyt on tilanne se, että aina ei sallita tätä leikkauslinjaa, vaan on ihmiset, jotka eivät kärsi tätä Jumalan sanan puhetta. Selkeää puhetta. Lopun aikana ihmiset hylkäävät Jumalan sanan ja valitsevat opettajat korvasyyhynsä mukaan. Tällöin hylätään tilaisuus, jossa Jumalan sana on selkeästi esille ja valitaan kokoontuminen, jossa on hyvä tunnelma. Tuomioksa sanoo tämän tällaisena farisealaisena uskontona, että farisealainen pyhys on katsomista, ei penkomista vaan. Ihminen on varsin arka tässä uskon asioissa, mutta hänen ei pitäisi olla niin arka, ettei ylimmäinen lääkäri Jeesus saisi peukaloja meidän sisintä. Jos hän ei pääse korjaamaan meidän sisintä, niin mitään parantumista ei tapahdu meidän sisinnässä. Pitää olla niin kuin, emme saa tehdä niin kuin Pietari sanoi, että mene pois minun tyköni, sillä minä olen syntinen ihminen, vaan jää Herra minun luokseni, koska minä olen syntynyt. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä harjaat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntävät taruun. Mutta ole sinä raitis kaikessa, kärsi vaivaa, tee evankelista työ toiminta virkasi täydellisesti. Näin Paavali neuvoo nuorta Timoteosta. No sitten me tulemme siihen tärkeään asiaan, mikä on se oikea usko. Onko määriteltävissä oikea usko? Kyllä se jollakin tavalla on määriteltävissä, ja on mukaan. Ensinnäkin oikea uskon kohde, eli objekti on Jeesus. Ei mihin tahansa kukkosalla ihminen pelastu, vaan sanotaan, usko Herran Jeesuksen, niin sinä pelastut. Toimipartioille sanottiin tällä tavalla. Siis tämä on ensimmäinen oikean määritelmä, sen kohde on Jeesus. Toinen määritelmä on, se on Jeesuksen vaikuttama. Siellä sanotaan Pietari ja Johannes, kun olivat parantaneet Rauman, ja sitä ihmeteltiin siellä apostolien toisessa. Kolmannessa luvussa niin Pietari toi esille, että ei tämä ole heidän aikaansa. Uskon kautta hänen nimensä vahvistunut tämä mies, jonka te näitte ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, huomatkaan, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle hänen jäsenensä terveyden takaisin. Apostolit kääntivät ihmisen katseen itsestään pois Jeesukseen, joka siis vaikutti uskon tässä rammassa miehessä sitten. Ja sitten kolmas asia menee vielä syvemmälle tässä asiassa. Oikea usko on Jeesuksen oma uskoa. Jeesuksen oma usko. Paavali kirjoittaa Galatalaiskirjan toisen luvun lopussa, ja minä
elän en enää minä, vaan Kristus elää minussa, ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa. Tämä on jotakin enemmän kuin, että kohde, objekti on Jumalan poika Jeesus, vaan se on Jumalan pojan oma usko. Mä menen vielä syvemmin. Ja sitten mikä on, liittyy myöskin oikeaan uskoon, on se, että siinä ihminen on, syntinen ihminen on hyvin pienellä paikalla. Pienellä paikalla. Ja uskoa tulee olla nöyränä ja köyhänä Jumalan edessä. Ylpeä ihminen on Jumalalle kauhistus. Luonnostaan ihminen, jokainen ihminen on ylpeä. Jumalalla on vain yksi keino nöyräksi tekemiseen, nöyryyttäminen. Meitäkin hän on eri tavalla joutunut nöyryyttämään elämän aikana. Jumalalla ei ole muuta keinoa tehdä mitä nöyryyksi kuin nöyryyttäminen. Me valitsisimme ehkä mieluummin toisen tien, mutta ehkä joku semmoinen, että opiskellaan sitä nöyryyttämisen ikään. Hän on ilmoittanut sinulle ihminen, mikä hyvä on ja mitä muuta Herra sinulta vaatii, kuin että teet sitä, mikä oikein on. Rakastat laupeutta ja vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Minä ja sinä. Abraham vastasi ja sanoi, katso, olen ohjannut puhua Herralleni, vaikka olen tomu ja tuhka. Tomu ja tuhka. Olet hengessä köyhättömän saarivaran käännös, sillä heillä on taivasten valtakunta. Kirkkoraamatussa on hengellisesti köyhä, mutta se on siis väärä käännös. Hengellisköyhän merkitsee sitä, että ei omista mitään hengellistä asiaa. Eli ei tajua näitä laisinkään näitä hengellisiä asioita. Mutta hengessä köyhä. Ja sitten pari Jumalan miehen todistusta. Kuoleva Luther sanoi, me olemme kerjäläisiä, se on totta. Ja sitten Eino J. Honkanen sanoi, vähän ennen kuolemansa hän on eräänyt optisista. On varistetta lehdestä, minä tämän löysin, se on toinen numero 97. Niin tässä Eino J. Honkanen ikään kuin testamenttina kirjoitti otsikolla Voi kirkkoa, voi. Siinä oli toteutunut juuri naispappeus ja nyt Honkanen katsoi, että kirkko ei enää ole apostolisella perustalla. Hän päättää tämän kirjoituksen. Olin pakotettu sisintä hätäni huutamaan minä, joka en ole mitään ja joka kohta en ole sitäkään. Olin pakinoitsija ollessa keskellä. Mutta näin siis hänkin tunnusti olevansa hyvin pienellä paikalla, hyvin pienellä paikalla. En ole tänään, en ole mitään, eikä huomenna ole sitäkään. Eino J. Honkanen kuoli, tämä on marraskuussa kirjoitettu 86 ja sitten hän kuoli sitten seuraavan vuoden helmikuussa 87. Ja sitten hyvin keskeisessä asiassa oli, kun edelleenkin oikea usko merkitsee yhteyttä viinirunkoon eli Jeesuksen ja toisiin oksiin. Usko on tervettä ja raitista ainoastaan siinä tapauksessa, että oksalla on orgaaninen elävä yhteys viinirunkoon Jeesukseen. Jeesushan sanoi tästä Johanneksen 15. luvussa, minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Et siis terve usko, raitis usko merkitsee elävää orgaanista yhteyttä Jeesukseen Kristukseen. Ja sitten semmoinen erittäin tärkeä asia myöskin. Yhteydestä runkoon seuraa automaattisesti yhteys muihin samassa rungossa oleviin oksiin. Ei tämä siis loogista. Tämä on
Tämä on helppo todeta ja todistaa, että kun sinä olet yhteydessä Jeesukseen, sinä olet myöskin samalla yhteydessä niihin, jotka myöskin ovat yhteydessä Jeesukseen. Eihän tämä ole vaikea, eihän? Ja kuitenkin tästä tehdään niin vaikea asia. Tuomioksessa eräs minun oppi-isisteni sanoi, kun ollaan Kristuksessa, niin ei vain häntä lähellä, vaan myös kaikkia niitä, jotka ovat hänessä. Totisen viinipuun oksat eivät ole vain rungon yhteydessä, vaan toistensakin. Tämän minä halusin kyllä painaa teidän selkärankaa asti tämän totuuteen. Että se on itsessään selvää, että kun sinä olet yhteydessä runkoon, niin myöskin sinä olet samalla yhteydessä toisiin uskoon. Mutta onko tämä käytännössä itsestään siellä? On. Pitäisi olla. Kyllä, mutta ei se niin simppeli ole sitten, kun mennään käytännön koukeroihin, niin sitä tulee hyvinkin kyseenalainen. Ja sitten tämä, no Johanneksen evankeliumissa sanotaan, mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kun hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jälleen hyvin, hyvin yksinkertainen opetus. Kaikki, jotka ovat valkeudessa, ne ovat toisessa yhteisössä. Uskon asia on kaiken kaikkiaan monta kertaa tavattoman yksinkertaista. Mutta kun yksinkertaisuus hylätään, niin sitten mennään monilaisiin ongelmiin. Eikö näin ole? Ja sitten jälleen tätä yksinkertaisuutta korostaa ensimmäisen Johanneksen kirjan 5:1. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on Jumalasta syntynyt, ja jokainen, joka rakastaa häntä, joka on synnyttänyt, rakastaa myöskin sitä, joka hänestä on syntynyt. Ajatellaan jälleen hyvin yksinkertaista todistelua. Eli joka rakastaa synnyttäjää, niin rakastaa myöskin sitä, joka on hänestä syntynyt. Hyvinhän tämä tulee esille siinä, kun ollaan saman perheen lapsia, mutta kyllä siinä on erilainen yhteys siihen oman perheen jäseniin. Ja vaikka saadaan olla ystäviä myöntä. Mutta miten yhteys on yksinkertainen asia, raamatullinen asia. Yksinkertaisikin ihminen tajuaa tämän, että näin se pitää olla. Ja tässä on vähän lainaan tätä kirjasta armahdettu yhteyden Kristuksessa. Entinen poliisi Aaron Leikkari puhuu tästä tähän tyyliin. Jos Jeesus ei suostu tulemaan sydämemme ilman hänen omiaan, huomatkaan. Kun avaamme sydämemme Jeesukselle, ihmiskirja 3:20, avaamme sen samalla kaikille hänen omilleen, ekleisialle. Pitäisi olla luonnollista ja loogista, että saman perheen jäsenet löytyvät toisensa, missä näin ei tapahdu olla tekemisissä epäraatiin uskon kanssa. Oliko voimakas väite? Oliko paha väite? Siis se on mikä luonnollisin asia, että uskovat ovat yhteydessä toisiinsa. Ja se on myöskin luonnollinen asia, että jos me rakastamme toisiamme, me haluamme kokoontua samaan. Minä olen käyttänyt joskus vähän hassua vertausta, että jos isännät ovat riidassa keskenään, niin sitten ne päättää, että no sovitaan tämä asia, mitä tästä nyt kiistellään, ja sitten ne päättävät sopia. Mutta sitten se toinen isä sanoo, että ne ovat lyöneet kättä yhteistyön merkiksi sopimisen merkiksi. Sitten toinen isä sanoo, että no nyt tämä asia on sitten selvä, eikö olekin, mutta sovitaan siitä, että sinä et tule meille, eikä minä tule teille. Oliko ne asiat sitten kunnossa? Onko tämä sovellettavissa myöskin uskonnollisiin yhteiskuntiin ja heidän yhteensä toisiin? Onko sovellettavissa? Joo. No niin. Tämä kun lähtee tässä logiikkaa harjoittamaan, niin huomaa, että ei mitään perusteita ole sille, että uskovat ovat eri. Työnteko. Lapsi on terve, kun se leikkii. Terve aikuinen taas tekee työtä. Näin on myös hengellisellä kentällä. Herra ei laiskoa elätä. Pauli joutui
tessalonikkalaisia moittimaan tästä, että puuhailevat sellaisia, jotka eivät heille kuulu. Minä olin 1961 tämmöisessä tilanteessa, että herra tuli ja sanoi minulle, että tule sinäkin minun viinitarhani niin työtä tekemään. Tässä on Matteusten 20. luvussa on maininta, ja hän lähti ulos kolmannen hetken vaiheella ja näki toisia seisomassa torilla joutilaille. Ja hän sanoi heille, menkää, teki minun viinitarhani ja mikä kohtuus on, sen minä annan teille. Sen tähden, rakkaat veljeni, ensimmäisessä korintolaiskirjassa, olkaa lujat ja järkähtämättömät. Aina innokkaat Herran työssä tietää, että teidän vaivannäköinen ei ole turha Herrassa. Kiitos. Ajatelkaa se. Ei ainoastaan tee työtä, vaan on innokkaat. Minusta kun minä kaivan on minua koskaan monta kertaa innostan kaivan, niin innokkaat tässä Herran työssä. Toivon, että se into tarttuu itse kullekin. Itse kuhunkin tästä ja huomatkaa, tässä Olavin kanssa joskus on keskustelut, niin Olavi muistaakseni mainitsi, että ei sitä pysy hereillä, jos ei ole työssä lupa, niin eikö se ilta, tämä sä sanoit? Saattaa hyvinkin olla. Kyllä se on paljon enemmän innokkaita kuin mitä minä olen. Vastahan se tuo Olavi pisti tuota seuraa siellä. Joo. Kuule, se on yksi, että se pitää hereillä, kun herran työssä mukaan. Niin. Ja joskus monta kertaa pääsee niin porukkaan mukaan, mutta sitten voi olla joskus, että ei ne huolikaan meikälästä sinne. Käy niin kuin Sven Tuupalle, että ei ne huolinne sitä sotarintamaan. Se on vähän sellainen yksinkertaisesti Sven Tuupalle. Tuupa totesi, että jos sen toisen kanssa mennä saa, niin kai yksin mennä saa. Ei niin kovin katsoa, että jos johonkin porukkaan ei hyväksytä, niin Herralle kelpaa, eikö se ole minä? Herralle kelpaa. Ja sitten, kyllä sitten, kun me olemme uskollisia Herran palveluksessa, niin kyllä sitten myöskin minä ajattelin, että toisetkin, jotka ovat uskollisia, niin kyllä ne niin kuin löytävät, kyllä me löydämme niin kuin toinen toinen. Ei sitä ihan yksin jää. Eikä se yksin kyllä se on sitä, että kun kohtaa jonkun ihmisen, niin sen kokee, että se hyvä henki. Nyt sitten tämä Tuomenoksan veli, Niilo Tuomenoksan, joka on poissa. Päivä on Arvi ja Aune kanssa. Samassa lukkoon piirissä. Joo, sehän yhdistää sitten. Arvi on lyhyin ja kaapu. Niilo Tuomenoksa oli semmoinen lepposa rovasti ja Amerikossakin kävi, mutta se ei aina kaikkien kanssa oikein hyvin, se oli lepposa. Jotkut eivät hyväksyneet sitä, niillä on uskoa, oppia. Hän joutui lestatiolaisen kanssa tekemisiin Kanadassa. Niin lestatiolaisveli tuli kysymään Neilolta, että ollaanko sitä uskomassa? No kyllähän sitä on yritetty, Niilosta on vaatimatta. Näkyy olevan vielä muodimoon nokkas alla. Sillä oli tuo huulipantta niin, ja hänellä itsellä oli leukapantta. Se oli muodimoon nokkas alla, mutta kun Niilolla oli huulipantta, niin se oli muodimoon nokkas alla. No ainahan niitä sanoja riittää sitten, mutta tämä Niilo on hyvin sieluhoidollinen mies ja hän muun muassa tästä uskovien työnteosta sanoi tämmöiset painavat sanat tällä tavalla. Jälleen tutkikaa, onko tämä oikein sanottu, vaan onko pieleen Niilo-veli mennyt tässä. Seurakunnissa on paljon jäseniä, jotka eivät tee kerrassaan mitään, eli otetaan lukun uhrilahjaa kolikkoa, jonka he poliittikoppaan joka viikko antavat. Vuodessa toisen he istuvat ja kuuntelevat ja vaativat ja arvostelevat, ovat aina hengellistä ruokaa syömässä, mutta pysyvät kuitenkin laihoin. Onko aiheellista arvostelua? Totta, se on totta. No niin, aina nämä on tämmöisiä tutkistelualaisia asioita, ei niin kuin viimeisenä totuutena, vaan onko tässä perää ja onko esimerkiksi joku ja olenko minä esimerkiksi tällainen.
sotilas. Jokainen uskova on kutsuttu sotilaan ammattiin, äsken viittasi minun Sven Tuun, vaan taistelu kuuluu terveeseen kristillisyyteen. Ja jotkut uskovat on sellaisia pyssyköitä, että ei niistä oikein ole taistelussa. Ei ole kaikista taistelusta. Ja kuitenkin Raamattu kyllä antaa vielä esimerkki, että pitäisi olla tämä sotilaankin verta vähän. Niin, mutta on semmoisia ihmisiä, jotka hiljaisuudessa rukoilevat. No niin, siihen menemme tässä myöskin. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yleinen Jumalan koko sota-asu voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tuossa pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan. Pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päivänne Jumalan koko sota-asu voidaksenne pahana päivänä tehdä vastaketta ja kaikki suorituttuneet pysyä pystyssä. Tässä efesolaisia Pauli neuvoo. Ja sitten siinä filippiläisille myöskin Pauli kirjoittaa, käyttäytykää vain Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti, että minä tulinpa sitten teidän tykönne näin. Ja näin teidät, että olin tulematta, sain kuulla teistä, että te pysytte samassa hengessä yksimielisenä. Taistelette minun kanssani evankeliumin uskon puolesta. Pauli oli vetämässä, että tulkaa saman rintaman taistelemaan. Tavallisia seurakuntalaisia, että Pauli. Paavali sitten pyytää. Ja sitten Juudan kirjeessä tämä on, kun minulla rakkaat ystävät on ollut harras halu kirjoittaa teille yhteyttä pelastuksestamme. Olen tuntunut velvoitusta kirjoittaa ja kehottaa teitä taistelemaan. Tämä on kirkkoraamatussa kilvoittelemaan. Saanivara kääntää taistelemaan sen uskon puolesta, joka kerta kaikkiaan on annettu pyhille. Ja äskettäin olen hankkinut Jumalan kansan raamatun. Tiedä, oletteko te jo saaneet. Se on nyt sitten koko Raamattu käännetty tällä Raamattu uskon, alkukielen uskollisesti. Mirja Syväntähän tässä muistaa, että se oli alussa mukana. Ja en tiedä, mitä siinä kaikkia siinä komiteassa lopulta on ollut. Nyt se on tullut valmiiksi, sekä vanha että uusi. Siinä niin pyritään alkukielen uskollisuuteen, siis Raamattu kansalle. Se on saatavissa. Tuossa tulemme tuon, mitä Kaila äsken mainitsi. Usein taistelu merkitsee barrikadeille nousua, mutta ei aina. Päivi Räsänen, Eero Jaakkola, jotka viimeksi nousivat barrikadeille. Se on tärkeä asia. Mutta sitten myöskin joskus on tosiaan niin, mihinkä tuo Väinö viittasi, että tervehdyksen lähettää teille täkäläinen Epafras, teikäläinen Epafras, Kristuksen Jeesuksen palvelija, joka rukouksissaan aina taistelee teidän puolestanne. Ja sitten hän jatkaa. Mikä on se taistelun aihe? Että te pysyisitte täydellisenä ja täysin vahvoina kaikessa, mikä on Jumalan tahto. Siis tässä rukoustaistelussa on kysymys. Ja me voimme ajatella, että tällaista rukoustaistelua käydään sekä tuossa sotilaan ammatissa uskovana, että myöskin työrintamalla. Sitten tarvitaan tätä hellittämättä rukoustaistelua. Niin kuin Kaima tuossa sanoi, niin kaksi viikkoa on rukoillut tämän tilaisuuden puolesta. Se suuremmoista. Mä toivon, että meistä jokainen näette missiosavon tilaisuuden tai niin ennakkoilmoituksen. Pistätte käden ristin tai ainakin sydämessä, niin sitten huokaatte heti sitten Jumalan puolelta, että Herra saisi vaikuttaa. Ihmiset tai lähti sieltä mukana sitten, että ne, jotka avaavat suunsa täällä, haluavat evankeliumia tuoda esille, niin että Herra antaisi heille oikeat sanat, niin kuin Paavalikin rukoili omasta puolestaan, että Herra antaisi minulle oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin totuutta. Evankeliumi on semmoinen vaikea asia, se on semmoista dynamiittia oikeastaan. Paavali kirjoittaa Roomalaiskirjeen 1.16, että evankeliumi on Jumalan voima, siinä on alkukielessä dynamissana, se on Jumalan dynamiitti. Dynamiittimiehiä ei kovin usein päästetä tilaisuuksiin. Tilaisuuksien ne on vaarallisia. No eduskuntaakaan ei oikeastaan sinne pääse.
pääsin, niin tuota, on turvallisuustekijä tämä dynamiitti, ei se ole. Mutta uskova tuota, on tuota kutsuttu olemaan dynamiittimies, dynamiittinen. Evankeliumi on Jumalan voima. Meillä on mennä, mutta ikään tuolla tulla. Paavali, kun lähestyi Roomaan, niin hän oli tuollainen pieni hintelämies ja näin jotkut kuvaavat sitä. Hän oli hyvin vaatimaton ulkomuodolta, mutta yhtä kaikki hän meni päättäisi Roomaan. Hän tiesi, että hänellä on dynamiittia mukaan. Kyllä se siitä hoettu. Niinkö se oli Eero Jaakkola? Eero Jaakkola oli kanssa dynamiittia mukaan. Huutivat ulos. Joo. Niin katos, ei tällaisia tarvita, dynamiittimiehiä tarvitaan tänä päivänä ja sitten, ja sinulla voi olla hyvin vähän mielessä sinulta avuja ja et ole kovin viisa, et ole kovin oppinut, olet ehkä vanha ja mutta jos sinulla on dynamiitti, niin kyllä se asia hoidetaan, eikö niin? Aamen. Ja näin meidän tulee ajatella, että me emme julista itseämme, vaan Kristus. Apologia on tämmöinen vieras sana, se tarkoittaa, kristityn taistelu on samalla taistelua kristillisen uskon puolesta. Siihen kuuluu oikean terveysopin esiintuminen ja väärän opin torjuminen huomattelemaan. Molemmat kuuluu tähän apologiaan, uskon puolustukseen. Oikean opin esiintuminen ja väärän torjuminen. Yksi, kaksi. Kristinuskon tulkinnassa on monia variaatioita, mutta itse kristinusko on vankkumaton perustukselta, joka kulmakivenä ovat Kristus, Raamattu ja Paavali. Huomatkaa, nämä ovat kristillisen uskon kulmakivet. Kristus, Raamattu ja Paavali. Näihin tinkimätön pitäytyminen merkitsee tervettä uskon elämää, joka hylkää kristinuskon, asettuu samalla myös näitä sen peruskiviä vastaan. Ajatellaan. En voi asettua kristinuskoa vastaan asettumaan samalla Kristusta vastaan, Jumalan sanan Raamattua vastaan ja myöskin Paavalia vastaan, joka on ensimmäinen teologi. Mutta Kristushan on kulmakivi. Kyllä. Ensimmäinen peruskivi on Pietari. No niin, sitten apostolisella perustuksella on tämä kaikkiaan. Kyllä. No niin, sitten vähän tota, jännä, ahkera. Mutta ei touhulia. Oletteko miettiä tätä eroa, mikä on ahkeria ja touhulian ero? No siinä tuommoinen klassinen esimerkki on siitä mummosta, jolta mökki oli palamassa. Ja mummo juoksi ees taas ja vohti ympäri ja halusi pelastaa, mikä pelastettavissa on. Ja lopulta se sai pelastettua hellan niinkin. Hän oli tämmöinen touhulia. Ja tuota, siis siinä ei ole mitään järkeä, mutta mummo oli touhukas ihminen, niin se on siinä sikäli kunnioitettava. Nämä ovat kaksi eri asiaa. Laiskuus on tuomittava asia, mutta näin on myös touhuilu Raamatun mukaan. Ei se sitä pidä hyvänä. Sanalaskussa on sana, vain hyödyksi ovat ahkeran ajatukset, mutta kaikki touhuilijat saavat vain vahinkoa. Kaikki touhuilijat saavat vain vahinkoa. Ja hengellisessäkin kentällä saattaa olla tällaista vouhutusta ja touhuilua, niin kuin siellä Efesossa oli, tuota, oli monenlaista touhuilua, mutta tuota, tärkein puuttuu, niin rakkaus. Touhuilun takana on Belzebub, kärpästen herra, joka tekee pienistä asioista tärkeitä ja saa meidät hermostuneena juoksemaan sinne ja tänne, niin kuin tuo mummukin teki. Eli, oletteko huomanneet elämässä, että joskus niin pikku asiat niin saa siirret rauhattomaksi? Se on aika hankala juttu. Saattaa olla herkempiä tälle Facebookin toiminnalle, mutta itse kunkin meidän täytyy tällaista ajatella tätä, että mikä on tosiaan tärkeintä ja mikä on toisarvoista. Joudummehän jossakin arkisessa elämässäkin joskus tekemään hyvin pian pikaisesti ratkaisun, että tuo on ensin minun tehtävä, ja sitten tuo, ja sitten tuo, ja sitten tuo. Ja hengessä on myöskin tämä priorisointi tärkeä asia. Ja Eli Honkanen eräs minun oppiisista, niin sanoi tällä kautta, että vihollinen väsyttää ja tekee voimattomiksi kahdettiessaan meidät monitouhuisuuteen. Ollaan vielä jysät jo heti. Joo, kyllä se näin. Ja Eino Jonkana on tämä ja monet muut viisaat asiat tuonne esille.
esille hengen uudistuskirjassa, joka on tavallaan myöskin hänen testamenttinsa. Jos et eläkkeellä ole, niin kehottaa sen hankikaa ennen hengen uudistus. Se on tosiaan hänen testamentissa ja se ei ole sen sillä tasolla liikkuja Suomen leijonissa. Hän oli ihan persoonallinen ote tässä asiassa. Pyhityskristillisyys. Nyt tämä on sellainen luterilaisuus, on tämmöinen vanhurskauttamisen kristillisyys ja siitä puhutaan enemmän, mutta pyhityskristillisyys on taas Kristus on tullut meille myöskin pyhitykseksi. Tästä puhutaan liian vähän. Ja nyt menemme sellaiselle kentälle, jossa nämä suomalaiset herätyskristityt yhdistyvät noiden vapaudensuuntien kanssa. Siellä on herätyskristitys on painopiste uskoon tulemissa, sehän onkin tärkeä asia. Kuitenkaan siinä ei ole kaikki. Uskoon tulo merkitsee tielle tulemista ja siitä alkaa kulkeminen ja kilvoitus taivastielle. Uskon tulo kokemuksesta joskus tulee pään alunen, jolla nukutaan suruttomuuden unta. Terveeseen kristilliseen kuuluu ehdottomasti pyhitys. Kate Paus on armoitettu englantilainen evankelista, tai opettaja, hän on oikeastaan tarkkaan. Niin tuo esille tämän, että kuinka tässä väärässä painotuksessa niin ne pidetään niin tärkeänä tämä uskon tulo, että paljon muu ei ole mitkään, ei ole mitään. Nimenomaan evankelistoilla tämä on, että he eivät välttämättä ymmärrä oikeastaan pyytäksi kuinkaan paljon. Niin kuin Paulsen sanoi, niin heilutetaan se taivaslippu, että täällä mennään taivaaseen, mennään taivaaseen. Eli pyhitys ja kilvoitus jää sivuun. Mitä syötyä siitä, jos ne olisi ne Israelin kanssa, kun ne pääsivät punaisen veden yli, tehneet nuotiot ja alkaneet juhlia sitä. Kävipäs meille nyt hyvää tuuri, kun päästiin egyptiläisistä eroon, että nytpä juhlitaan tässä ja pistetään makkarat tuon paistumaan ja pistetään kahvia. Ja olisiko se ollut viisi? Niiden piti kiirehtiä taipaleen. Erämaa taipaleen. Kyllä juhlimisilla on aikaisemmin, kun ihminen tulee uskoon. Se on valtava asia, kun ihminen tulee uskoon, mutta ei sitä kaikki ole. Ei sitä koko elämä ole siinä, koko taivastie siinä uskoon tulos. Ilman pyhitystä ei kukaan tule näkemään Herran. Näin hebrealaiskirja, tuntematon kirjoittaja, opettaa. Eli tämä on niin kuin herätyskristittyjen ja vapaudensuuntien lakilleen kantapää. Tämä, että ei niin kuin, sitten, se on jo tosiaan, että ihmiset pyritään saamaan uskon, se on jalo ajatus ja tärkeä, mutta ei se ole kaikki. Ei se ole kaikki. Ja tähän pyydykseen liittyy nyt Bibliassa on joku asia sanottu paremmin kuin tässä nykyisessä raamatussa. Kaukalakin se on nyt Biblia yhdellä toisella. Niin ei ole nyt yhtään kadotusta niissä, jotka Jeesuksessa, Kristuksessa ovat. Ja ei vaivan lihan, vaan hengen jälkeen. Huomatkaa, ihminen on tullut uskoon, mutta yhtä kaikki vaivittaa lihan jälkeen. Ja on aika kovasti kritisoinut Erkki Lemisen teologia tässä. Se löytyy sieltä kirja-arvosteluista, kuinka Erkki oli alussa hyvin tiukka pipoinen sanotaan tässä uskonnollisessa ja vaati pyhitystä, mutta sitten se tuli aika tavalla väljäksi näissä asioissa ja sitten häntä päästiin syyttämään sellaista asiasta kuin viini, tanssi ja naiset hyvin, eikä pysty nyt puolustautumaan tässä asiassa. Mutta lukekaa sieltä se kirja-arvostelusta, että sen sisko Latvus on kirjoittanut Armon matkamies. Mutta ajan ilmiöt on sellaisia ja aika on niin vakavat mielestä, että on hyvin tarkkoja tässä, että emme mene yleisten virtausten mukaan. Tässä Paavali korintolaiskirjassa sanoo, mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalta ja vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi ja lunastukseksi. Ja kävisi niin kuin kirjoitettu on, joka kerskaa sen kerskauksena olkoon Herra. Eli Kristus on otettava niin kuin kokonaisen. Jos me otamme osan Kristuksesta,
mistä Paavali moitti myöskin korintolaisia. Hän sanoi, että onko Kristus jaettu? Siis käypäkö Kristus meille kokonaisena vai pitääkö otanko vain palan Kristuksesta? Se ei ole tervettä Kristusta. Se ei ole laitusta Kristusta, jos Kristusta otetaan vain palan, vaikka vain lannuskautta. Meidän tärkeä asia. Siihen kuuluu pyhitys ja lunastus ja rakkautta myöskin, mutta sitten siellä myöskin sanotaan, että Kristuksessa on kaikki viisauden ja tiedon aarteet kätketty. Ajatelkaa nuoret ihmiset, joilla on vielä älliä päässä kohtalaisen paljon, niin Kristuksessa on viisauden ja tiedon aarteet kätketty. Ja ajatelkaa esimerkiksi Tapio Puolimatka, Jyväskylän professori, tuo tätä asiaa tai esiin, kuinka Kristuksessa on avain kaikkeen, myöskin ajalliseen viisauteen. No, toinen, jonka haluaisin tuoda tässä esille, on Pekka Reinikainen. Erinomaista viisautta heillä on. Tavallinen suvankuluttaja ei oikein käsitäkään, miten paljon heillä on viisautta. Mutta huomakkaan he keskittyvät Kristukseen. Kristuksessa on kaikkea. Sitten terve uskova lähdeihminen. Siis lähdeihminen on sellainen ihminen, joka on terve ja raitis. Siellä on sanottu Jeesus juhlan viimeisenä. Tässä on huomattava tuo käännösvirhe. Virheessä on Saarivaaran oikaisu se, mutta tässä on ilmeinen käännösvirhe tuossa kirkkoraamatussa 38 käännössä. Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus seisoi ja huusi, jos joku janoa, tuukoon minun luokseni ja juokoon, joka uskoo minuun sillä tavalla kuin Raamattu sanoo. Hänen sisimmästään on juokseva elämänmeteen virtoimen. Nyt tämä vanha käännös antaa ymmärtää, että joka uskoo Jeesukseen, niin se on sillä siisti, sillä on asiat kunnossa. Mutta tämä oikea käännös sanoo, että joka uskoo minuun niin kuin Raamattu sanoo. Siis hänellä on raamatullinen usko, silloin juoksevat elämänmeteen virtoimen sisimmästään. Eikö tämä ole ihan loogisestikin oikein? Näin pitää olla. Joka uskoo minun niin kuin Raamattu sanoo. Raamatun mukaisesti uskoo. Ja sitten Jeesuksen sanat, erittäin tärkeät sanat, Johannes 15.5. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää. Sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Tämä on yksi Raamatun perusasioita koskien pyhitystä, mutta myöskin yhdessä uskovien yhteyttä. Nyt rakkaus totuuteen on myöskin tärkeä asia ja terve uskova rakastaa apostolien kanssa totuutta. Johannes oli sekä totuuden apostoli että rakkauden apostoli, sama mies. Hän oli aikaisemmin ollut Ukkosen Jyrinän poika ja hyvin leimatteleva tuommoinen, mutta sitten hänestä tuli rakkauden ja totuuden apostoli. Rakkaus ja totuus kuuluvat yhteen. Tässä kirjoittaa tämä Johannes minua on suuresti ilahduttanut, että olen lastesi joukossa havainnut olevan niitä, jotka totuudessa vaeltavat sen käskyn mukaan, jonka me olemme saaneet isän. Tämähän käytännössä merkitsee sitä, että meillä on Raamattu ahkerassa käytössä. Se on sellaista hengellistä, jossa ei kovin paljon Raamattua tarvita välttämättä, siellä on se fiilis, tunnelma tärkeä, mutta totuudessa vaeltaminen merkitsee sitä, että meillä on Raamattuun on hyvä suhde ja me käytämme sitä. Ja yhtä kaikki Eino J. Honkanen on tätä pohdiskellut, tätä totuus- ja rakkausasiata ja tullut tällaiseen johtopäätökseen siinä Hengen uudistuskirjassa. Rakkaus ja totuus kuuluvat yhteen. Jumalan rakkaus iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Sitten nämä tärkeät väittämät. Rakkaus ilman totuutta on sentimentaalisuus, eli tunnelmallisuus. Pelkkää tunnelmallisuus. Totuus ilman rakkautta on saatanallisuus. Voimakkaasti sanottu. Totuus ja rakkaus yhdessä on jumalallisuutta. Eikö se ole hyvin sanottu? Siis rakkausimman totuutta on sentimentaalisuutta, joutavaa tunnelmointia. Totuusimman rakkautta on saatanallisuutta.
Tulee lähinnä mieleen tuolla Amerikassa, kun näitä uskonlahkoja, jotka julistetaan lapset kanssa silloin mukaan, kun ne heiluttaa niitä ja homot joutuvat helvettiin ja mitä siellä niitä muita. Mitä, niin siinä tulee juuri tämä ja tämä, että ei se palvele evankeliumia asioita. Totuus ilman rakkautta on saatanallisuutta. Ihmiset kovettuvat vain enemmän ja enemmän. Totuus ja rakkaus yhdessä on jumalallisuutta. Nämä pitää meidän saada niin kuin synkkäämään. Totuus ja rakkaus sinun ja minun elämäni. Silloin ollaan oikealla terveellä päästä. Eikä ne ole asti. Totuus ja rakkaus. Totuus ja rakkaus. Niinkö luulet? En minä tiedä sen. Sinä tiedät sen, joo. No niin. Ei rakkautta kuin semmoista maailman rakkautta, mutta Jumalan rakkaus on huolehdittu sydämen pyhän hengen kautta. No niin, maailman rakkaus mielestä heitä, vie mulla rientääkses kotia päin. Kiittäen häntä, jok auttavi meitä, armonsa ihmeitä ain yhdistäin. Näin taivaaseen tiemme vaarallinen, kulkevi korvesta kiusausten. No niin, mennään eteenpäin. Tällainen tärkeä yksinkertainen asia, eli terveyspalvelu on lähellä. Nyt uudistetaan näitä terveyspalveluja Suomessa ja se on aika hankala juttu, näyttää olevan valtiovallalle. Terve uskoa on taivaallisten terveyspalvelujen suurkuluttaja. Ja nyt tänäkin päivänä voidaan sanoa, että joku ihminen käyttää, tai vähän väärinkin käyttää terveyskeskuspalveluja. Ja nyt sanotaan, että uskovan tulee käyttää paljon näitä taivaallisia terveyspalveluja. Tässä Paavali kirjoittaa Roomalaisiin 10. luvussa. Älä sano sydämessäsi, kuka nousee taivaaseen, se on tuomaan Kristusta alas, tai kuka astuu alas syvyyteen, se on tuomaan Kristusta. Tämä Kristusta kuolleesta. Mutta mitä se sanoo? Sana on sinua lähellä sinun suussasi, sinun sydämessä se on uskosana, jota me saarnaamme. Eli se on lähellä. Nyt kun ihmiset eivät tajua sitä, että se on lähellä se apu ja se palvelu, mitä Herra antaa, niin he juoksevat sinne tänne jopa maan ääriin, että kohdatakseen Jeesuksen Kristuksen. Mutta aina pitää muistaa, että se on lähellä. Se on lähellä. Se on rukouksen matkan päässä. Terveyskuntoilua, tässä käyn tämmöistä termiä. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautut, niin minä annan teille levon, Matteus 11:28. Ja jälleen Einar J. Honkasta, kristillisyys on jatkuvaa Kristuksen kohtaamista, tykökäymistä. Tämmöiseen käytännön asiaan menemme nyt, että mitenkä syntinen käy Kristuksen tykö jatkuvasti synti kuormansa ja syyllisyydessä kanssa. Herännäisjohtaja Joonas Laakus sanoi tällä tavalla, että olemme perineet kaiken ajateltavissa olevan onnettomuuden aaravilta. Ja huomatkaa, viemme sen vähentymättömänä hautaan saakka. Oletteko hyväksyneet omassa elämässänne tämän teemme? Olemme perineet kaiken ajateltavissa olevan kurjuuden Aadamilta ja myöskin Eeva. Niin myös sen vähentymättömänä hautaan saa. Kun minä nousen aamulla ylös ja tuntuu, että kaikki on pielessä ja niin ikävältä ja päivä saattaa olla harmaa ulkonaistakin. Minä silloin muistan tämän Laakuksen. Näin se Laakuskin sanoi, että kaikki kurjuus on peritty sitä Aadamilta. Mutta mitä, onko meillä mitään, millä me käymme tätä Aadamin kurjuutta vastustamaan? Se on toisen Aadamin perintö Kristuksessa. Kristus sanoi, tuliko hän kurjuutta tuomaan? Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yhdenpäisyys. Kun Pyhä Henki kirkastaa sinulle tämä Aadamin perinnön omassa paasun sydämessäsi, muistatko silloin, että lääkettähän on, että sinä muistat, että Kristus on tullut, että teillä olisi elämä ja yhdenpäisyys. Ja ajatelkaas erästä hienoa virttä. 299. Ei mikään niin voi virvoittaa. En muusta iloani saa, ei autuutta saa suurempaa kuin minkä Jeesus lahjoittaa.
kun kaikkein kurjinta on elämä, niin muistan, että on tämmöistä armeen perintö. Sitten sinä muistat, että Kristuksessa on virvoitus. Hänen puolensa tarvon kääntyä, vaikkei heti saisi apua kokea. Minä haluan kuitenkin kääntyä katsoa Jumalan karjossa. Silmäluotuna uskon alkajan täyttäjä. Ja Paavon Otsalan neuvo herännäys, ne mies, niin kauan kuin peukalo liikkuu silmät Kristuksen puolella. Eikö se ole yksinkertainen on? Liikkuu teille peukalo. Saattaisi olla, että halvan tunnilla ei liiku, ei peukalo, mutta sittenkin saa silmät käyttää Kristuksen puolella. Tämä asia on yksinkertainen, kun uskoelämä arjoittaa. Ja se on tästä tulee apu. Terveyslähde vielä puhutaan. Jeesus lähde puhdistaa sekä ulkoiset että sisäiset. Joskus on lääkkeessä sanonta, että vain ulkoiset tai vain sisäiset käyttää, mutta Jeesus lähde puhdistaa sekä ulkoiset että sisäiset. Naiman tuli hevosin ja vaunen pysähtyi Elisan talon oven eteen ja Elisa lähti hänen luokseen sanasaatteen käski sanoa, mene ja pesee 7 kertaa Jordanissa, niin lihat tulee entiselle ja sinä tulet puhtaaksi. No, tepsikö tuo naimani kohdalla tuotte? Muistatteko? Tepsikö se? Tulikohan puhtaaksi? Oli. Sitten kun se suusta menee. Kyllä. Ensin oli vähän liian yksinkertaista se, mutta se sitten löytyi. Jees sanoo Samarian naiselle, jokainen joka juo tätä vettä janoa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä heille annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpua iankaikkisen jälkeen. Löytyy lähde hyvä, selkeä ja syvä, avoin salainen, lähde autuuden. Synnit sydämestä, vesi sen voi pestä, Jeesuksen se on. Periverraton. Aamen. Halleluja. Keskity Kristukseen. Tässä on keskittymishyöty tulee, kun Kristukseen keskittyy. Raamattu esittää taivasteen yksinkertaisena. Tiedän, että tähän kuuluu se, että siinä keskitytään Kristukseen. Kristuksessa meille on varattu aivan kaikki, mitä elämän ja jumalaisuuteen tarvitaan. Meillä on Kristuksessa sekä nykyisen että tulevaisen elämän lupa. Uskossa kasvaminen ei merkitse koskaan askelta Kristusta eteenpäin, vaan syvemmälle Kristukseen. Mutta tässä on yksi harhojen lähtökohta tämä, että pyritään Kristuksesta eteenpäin. Kun Paavali galatalaisille opetti Kristuksesta, niin nämä harhaopettajat tulivat kohteen ja sanoivat, että kyllä se Paavali aivan oikeita alkeita opettaa, mutta nyt on teidän päästävä vähän eteenpäin. Ja nyt tulette tähän. Nämä juutalaiset opit tulevat teille aluksi, että pääsette kasvamaan tässä kristillisyydessä. Tämä oli harha. Ei koskaan saa neuvoa Kristuksesta eteenpäin, vaan aina syvemmälle ja syvemmälle Kristukseen. Tämä on terve. Tämä on raitista oppia. Olavi oli ihan samaa mieltä. Ja Eino J. Honkasen jaloa opetusta on tärkeää erottaa sielullinen ja hengellinen. Eräs rajan vetäjä on tämä. Hengellinen vie omistamaan enemmän Kristusta. Sielullinen vie johonkin, joka on enemmän kuin Kristus. Tätä meidän tulee nykyisestä eksotista tarkata hyvin tarkkaan. Että viekö se syvemmälle Kristukseen vai viekö se johonkin laitumille muille laitumille? Asettuu Jumalan tutkisteltavaksi. Itsevarmuus vie eksymykseen. Uskovalla on varmuutta, mutta ei itsevarmuutta. Uskova tietää oman sydämensä petolliseksi. Katso taidoista on parhaan tunteminen oman harhaan. Vanhassa virsikirjassa on virsi 4.4.5. Ensimmäinen säkeistö on. Katso taidoista on parhain tunteminen oman harhaan. Eikö se ole hyvin sanottu? Petollinen on sydän ylitse kaiken pahan ilkinen, kuka taitaa sen tuntee, Jeremiankin sanotaan tällä tavalla. Ja sitten tuo tärkeä lause sieltä Salmessa 139. Luetaan se yhteen äänen, kun hän näkee ja osaa muuten lukea ulkoonkin sen sitten. Tutki minua Jumala ja tunne minun sydämeni. Koettele minua ja tunne minun ajatukseni.
ja katso, jos minun tieni on vaivaan vievä, niin johdata minut ihan kaikille tien. Mä toivon, että me luemme tätä usein tätä lausetta. Se on psalmista 139 viimeiset jakeet siellä. Se on semmoinen psalmin tuopi, että jos vihtahousu tuopi sellaisia pahoja ajatuksia ihmisen sydämelle, niin tuon kun rukoilee vaikka ihan ajatuksessaan, niin se on kokenut se kyllä lähteessä vihtahousu. Huomatkaa, hänellä on kokenut. Ide tutkii, sitä pyydetään niin kuin Jeesusta tutkimaan sydämelle. Tutki minua. Joo, silloin jo oma itsensä varassa. Tulee ulkopuolelta se tutkiminen ja se on pätevää siinä. Se on pätevää siinä. Terve yhteisö, terve usko. Jaha, tässä liikumme niin kuin aika tavallaan heikolla jäällä, eikö niin vai? On selvää, että vain terve yhteisö voi tuottaa terveitä yksilöitä. Ainut terve ja terveellinen yhteisö on ekleesia. Mikä se ekleesia sitten on? Mikä on ekleesia? Uloskutsuttujen joukko, Heikki valistaa meitä. Se on kaikkien niiden joukko, jotka ovat lähteneet maailmasta ulkopuolelle leiniin. Ja siellä Kristus heitä kaitsee ja opastaa heitä. Lahkoyhteisö sairastuttaa jäsenensä. Lahkon johtajat tekevät jäsenilleen raakaa väkivaltaa. Jäseniltä katsotaan uudesti syntymisessä saadut siivet. Siipirikko ei ole mikään terve. Eihän ole. Tämä Aaro Leikkarin tekstiä tai ajatuksia katsotaan. Uskovalta listetään avara näköala ja pakotetaan oman pienen karsinan sisälle. Hänestä tulee tynnyrissä kasvanut tyttö tai poika. Muistatte, että en saanut siitä tynnyrissä kasvanut tyttö. Pikkuhiljaa ne kaikki hengelliset kykynsä surkastuvat. Ennen pitkään hän tukehtuu oman läävän tunkkaiseen ajuun. Joku sanoo, että jos siinä tynnyrissä kasvaa ja sitten ei ole vielä kiinni, niin se on vielä vaan. No sitä voi kehitellä sitä. Joo. Saatana on tuhannen juuten mestari, edessä nimittäin diabolos, heittää edilleen hajottaa. Tähän päämäärään saatana pääsee periaatteella hajota ja hallitse. Saatana tietää, että uskovat ovat voimakkaita yhtenä ryhmänä. Jos niitä on vain yksi ryhmä, ne on voimakkaita. Siksi se heittää nämä eri karsinoihin. Saatana syöttää uskovilla pajunköyttä, se saa heidät uskomaan valheet, muun muassa tällaiset valheet. Eri ryhmät merkitsevät rikkaa. Se on rikkaa, kun on eri karsinoissa. Olavi on toisessa karsinassa ja Heikki on toisessa ja Hotinväinen on kolmannessa ja Kaima on neljännessä karsinassa. Se on rikkauttahan se. Oletko sitä kuulleet tällainen sana? Toinen vajunkausi on tämä, että yhteisöstä Jeesus puhuu Johannes 17 toteutuu vasta taivaassa. Miettikää, onko se taivaasta koskeva rukous. Eikö taivaassa ole ilman muuta kaikki yhtä? Ei se mitään erikoista rukousta tarvitse taivaan yhtä. Eikö näin ole asia? Ei, se on pajun köyttä. Ja sitten jokaisella pitää olla oma hengellinen koti. Ei siis riitä, että on ekleesia yhteys, vaan tarvitaan näitä kuppikuntia. Mutta mitä Raamattu sanoo tästä asiasta? Raamattu ei sano, että karsinat merkitsevät rikkautta. Mitä Raamattu opettaa uskovien kuppikuntaisuudesta? Oletteko miettineet? Raamattuhan meidän pitää pitää. Mitä Raamattu sanoo uskovien kuppikuntaisuudesta? Se on Kristuksen ruumiin paloittelua. 1.1.13. Onko Kristus jaettu? Me pistämme Kristuksen ruumiin paloittelua. Eikö se ole aika raakaa meitä? Sillä vanhassa testamentissa joku jalkavaimo paloteltiin ja laitettiin 12 Israelin sukukunnalle. Se oli raaka meininki. Taiteltais kun ylösnousut Herra Jeesus Kristus, taivaaseen kohdattu Herra Kristus, paloitellaan täällä ajassa. Eikä mitään tunneta huonoja tunnelmia. Tämä kuuluu asiaan, tämä on rikkautta kun Kristus paloittaa. Oliko minä liian kärjikästä? Sehän on Kristuksen morsi, että sä koitetaan vaan paloitella. Ei kun tässä on se Kristuksesta kysymys, Kristus on yöllä. Niin se on Kristus ja hänen morjeemme, se on yhtä. Niin ja toisaalta onhan se niin, että seuraamme on Kristuksen ruumis. Niin.
Niin, kyllä. Ja sitten erittäinkin se on myöskin, se on lihallisuutta tämä kuppikuntaisuus. Se on lihallisuutta alaikäisyyttä. Ja se on lahkolaisuutta. Ja sitten, eikä tässä kaikki, vaan Paavalin mukaan palataan 5.2.21. Lahkolaisuus johtaa kadotukseen. Lahkolainen ei peri Jumalan valtakuntaa. Lahkolainen ei peri Jumalan valtakuntaa. Lahkolainen ei peri Jumalan valtakuntaa. Mitä meillä tästä on johtopäätöksenä? Ei kannata olla lahkolainen, ei kannata. Parempi on kuulua nasaretilaisen lahkoon, vai mitä kannattaa? Joo, siihen minä kuulun. Se ei vie kadotukseen. Ekleesia kristillä on Kotkan siivet ja Kotkan kauaskantoinen katse. Se ei voi viihtyä ahtaassa tilossa. Terve uskova on avara sytäminen valtakunta kristitty. Rovasti Urho Muroma sanoi kerran saarnassaan, että hänen henkensä ei viihdy ahtaassa karsinossa, vaan kaipaa kirkon avaria holveja. Tähän sitten Helluntai veli kirjoitti siteras tätä Muroman sanomaa kirjassaan Kristus riittää. Taisto Törni oli tämä helluntaiveli. Ja hän yhtyy tähän Muroman sanontaan sitten ja tällä tavalla. Taisto sanoo, itse haluaisin tähän lisätä vielä sen, että minussa asuva henki ei myöskään elä ahtaassa karsinossa, vaan kaipaa kristityön yhteyden avara-aseluun. Nyt minä kysyn ystävä sinulta, mitenkä sinussa oleva henki? Kaipaako se kristityön avara-aseluun vai viihtyykö se lahkokaan? Ihan on oman tuolla kysymys. Meillä on aina ollut se, että meidän perhe, kun saatiin uskoon tulla Jeesukseen, niin meille ovat kaikki uskovat, jotka uskovat Jeesukseen. Tervetulleita. No niin, joo. Ajatelkaa siis, mutta ei kaikkialla ole näin hyvä tilanne. Mutta jokainen meistä on omassa mielessään päättänyt, että miten on minun henkeni. Viihtyykö se ahtaassa? Se tuntuu olevansa mukaan, kun on tämmöinen orikas pieni piiri, se on se paras. Ahtaassa karsinossa viihtyykö sinun henkesi? Vai kaipaako se tällaista avaraa, mitä tämä helluntaiveli Taisto Törnikin tuo esille, niin kaipaa avarampaa se on. Ei viihty. Tuntuu, että se on vähän liian lähellä, pitää piästä vähän leveä. Sen on huomannut kyllä tuolla matkalla. Jossain seurakunnassa ei sallita tämmöistä, että yksi ja toinen siellä huomauttaa tälle saarnamiehelle tai niin päin pois tai kysyy. Ei saa niinku sananvuoroa. Välihuomautuksia sallita. Niin, eikä saa sananvuoroa. Joo, se on. Vaikka Herra sanoisi tuona sydämme, että nyt pitäisi. Ja periaatteessa he voivat kannattaa siis kristittyjen yhteyttä. Sitten käytännössä ne ei saa tuoda esille omaa mielipidettä. Tämä on tämän petosta sitten. Usko elämän terveys aatos. Minä ihan lyhyesti, nyt minä vedän yhteen tämän. En tiedä, onko tämä onnistunut yhteenveto, te voitte päätellä mielessäni ja ajatuksessani. Onko tämä onnistunut yhteenveto, mutta yhtä kaikki näin minä teen. Muutama vuosi sitten radiossa oli ohjelma Vienankarjalla lasten allergiatilanteesta. En tiedä, kuuntelitteko tosi muutama vuosi sitten. Allergiat eivät ole vähentyneet elintason nousun myötä päinvastoin. Steriilit olosuhteet lisäsivät allergisuutta. Ihanne tila, vähän nälkäinen, vähän viluinen, vähän likainen. Vähän nälkäinen, vähän viluinen, vähän likainen. Tosin tästä sitten oli seurauksena eliniän lyheneminen, mutta se on sitten toinen asia. Uskon elämässä pätevät samat ohjeet. Uskon elämän terveysportaat on tähän laitettu. Vähän nälkäinen. Vähän viluinen, vähän likainen. Vaati pikkusen selitystä, ettei varmaan noin vaan hyväksy tällaista sanoa noin vaan. Mitä sitten merkitsee, että uskova on vähän nälkäinen? Jano ja nälkä kuuluvat terveeseen ja raittiseen uskon elämään. Jeesus tyydyttää sydämen tyydyttämättömällä tyydytyksellä. Mutta on hieno sana, onpa se Stanissa on sen takia, niin Jeesus tyydyttää sydämen tyydyttämättömällä tyydytyksellä. Se on Jannissa sanoa. Jeesus sanoo, että joka juo siellä, että jota minä annan, ei ikinä jano. Se on toisaalta totta, toisaalta jano vaan lisää, eikö se ole näin?
No niin, mennään eteenpäin. Ja sitten Niilo Huomioksi sanoo tästä samasta asiasta, että janon puute on kuoleman merkki. Janon puute on kuoleman merkki. Vilhelm Malmivaara, Niilo Gustav Malmbergin poika, sanoo tällä tavalla, vaarallisin rukouksen surmaaja on omasta mielestä hyvin luonnistunut kristillisyys. Ei ole enää janoa, ei ole kaipausta. Nälkäiset hän on täytynyt hyvyksillä, rikkaat hän on lähettänyt tyhjinä pois. Ja se Laurikean seurakunta oli se tällainen yltäkylläisyydessä elävä, että sillä ei ole nälkää eikä janoa. Sinä sanot, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Ja se on hyvä sana, se Jeesuksen sana, minä en ole tullut vanhuskaita, vaan synnisiä pelataan. Joo, sitten tässä on tämä autuvataan ne, jotka isoavat ja janoavat vanhuskautta, sillä heidät ravitaan. Sitten Daavidin virsi siellä erämaassa psalmissa kertoo, sinä olet minun Jumala, sinua minä etsin varhain, sinua minun sieluni janoaa. Sinua halaa jäänyt ruumiini kuivassa ja näytyvässä vedettämässä maassa. Oli tämmöinen Jumalan nälkä. Hän halusi enemmän ja enemmän saada. Ja sitten, no tässä on tämä Laodikean seurakunnan kohta. Sinä sanot, minä olen rikas, etkä mitään tarvitse, etkä tiedä, että juuri sinä olet viheellinen ja kurja ja köyhä. Sokea alahto. Siis ihminen näkee väärin oman tilassa. Se luulee, että kaikki on hyvin ja on juuri se, että kun on hyvin, niin silloin on huonosti asiat. On nälkä kadonnut, on jano kadonnut. Sitten itse riittonen. Uskova janoa. Mitä on uskova janoa? Jumalaa, Kristusta, Jumalan sana ja uskoven seuraa. Ja Malmivaara sanassa uskoven yhteyden tarpeesta. Ensimmäinen kuolemanmerkki on se, että rupeaa vähenemään ystävien tarve. Oletteko huomannut? Maailma miellyttää ystävien, että usko ei ystävien tarve vähe. Ei haluakaan mennä, missä uskovat on. Se on vaarallinen tila. Ja Tuomioksessa sanoo, joka väsyy Kristuksen omiin, väsyy Kristukseenkin. Sitten se vähän vilunen. Pitääkö se uskova olla vilunen? Vilustaako teillä laivan? Vilustaako se on? Ei, ei. Eli se voidaan torjua tuollaisella ulkonaisella. Minun torjunta. Uskova ei ole kotonaan tässä maailmassa, hän saa kokea maailman puolelta kylmyyttä. Tätä se vilu merkitsee. Jeesus sanoi, että jos maailma teitä vihaa, niin tietäkää, että se on vihannut minua ennen kuin teitä. Jos te maailmasta olisitte, niin maailma omansa rakastaisi. Mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teitä maailmasta paljon, sen tähden maailma teitä vihaa. Ja edelleen avustan jatkoa. Te aviorikkoit, ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuutta Jumalaa vastaan, joka siis on tuolla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Näin uskoa saa kokea sitä vilua maailman taholta. Se on ihan terveellinen asia. Siis se kertoo siitä, että usko on tervettä, oikeata, raitista uskoa, jos maailman puolella tulee vihaa. Ei sitä pidä pitää pahana. Ja tästä uskonpuhdistaja Lutherhan sanoi tästä tällä tavalla, että vainoahan ja surmaahan meitä maailma, vihaavathan meitä vanhempiehet mitä kiivaammin, kauhistaahan meitä kamalasti sydämissä meidän saatana tulinuolinen, vain sen vuoksi, että opetamme Kristuksen olevan vanhuskautemme ja elämämme. Ja Luther edelleen sanoi, julistuksellaan he kristityt yksinkertaisesti vaan hankkivat itselleen maailman vihat ja vainot sekä herättävät pahennut. Eikö tässä ole terveusumme? Ja Luther edelleen sanoi, että kaltauskirjan selitystä. Samoin nykyään Lutherin nimi on maailman mielestä kaikkein vihattavin. Se, joka minua kiittää, tekee suuremman synnin kuin kukaan epäjumalan palvelija, hienaja, valapatto, huorintelija, avioitukka, murhaaja ja vaan. Ajatellaan. Ei ole omaa. Viha maailman puolta, viha vihmasta maailman. Niin se oli oikeastaan kirkon puolelta. Niin, mutta katsos tässä, Lutherhan tuo esille kaltaiskirjan selityksestä, kuinka maailma käsittää sekä varsinaisen maailman että myöskin nämä palvelut ja kaikki nämä. Eli maailma on tällainen hyvin laaja käsite tänäkin päivänä. Niin kuin samalla puolella. Vähän likainen, pitääkö uskoa olla likainen? Onko maata kynsiä?
No niin, no tässäkin on sitten huomattavaa, että tämä ei suinkaan merkitse sitä, että uskoa rakastaa syntiä ja elästä. Tällaistakin näkemystä on muun muassa Lemmisen kohdalla, että on väärin opettaa, että jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Ei kyllä Raamattu torjuu sen, että uskova eläisi synnissä. Ei yksikään Jumalassa synnyttäisi syntiä, sillä Jumalan syyme pysyy hänessä, eikä hän saata syntiä tehdä, sillä hän on Jumalassa syntynyt. Saarnevaran käännöksi tämä on, että ei elä synnissä. Eli voidaan katsoa sanota, ei ammatikseen tee syntiä. Hän voi lahjata siihen, niin kuin kaatuu pieni lapsi hellan päälle, mutta hän ei voi elää synnissä. Eli usko siinä mielessä saa olla likainen. Kun ihminen tulee uskon, hänet pestään kaikista synnistä, kuitenkaan hän ei lihansa puolesta tule koskaan tahdattomaksi. Hän joutuu joka päivä rukoilemaan, anna meidän anteeksi meidän syntimme. Edelleen hänen tulee joka päivä mennä tuhlaajapojan uskolla isääntykö. Siis tämä on terve termi. Tuhlaajapojan uskolla joka päivä mennä isääntykö. Ei sillä lailla, että siivet ovat kasvaneet edessä, tarvitaan Jumalaa eikä anteeksi antamusta, vaan aina isääntykö. Pelastuminen alkaa uskon tullessa, mutta se on valmis vasta kirkkaudessa. Ei niin, että jo olisin sen saavuttanut tai että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittanut, koska Kristus Jeesus on voittanut minun. Kiitos siitä, että te jaksatte kuunnella näitä minun teesejäni terveestä ja raittista uskosta. Ja toki tässä nyt ei jäänyt sillä lailla väliaika, mutta sitten seuraavassa tilanteessa, niin, joka koskee tätä ajankohtaisuutta, polttopiste, siinähän voidaan sitten ottaa myöskin tätä esille sitten. Ja nyt vai onko jollakin joku, joka ihan erikoista otti mieleen tässä, että lyhyesti voisi sanoa kyllä sun. Viula on. Sanohan sinne. Pyysi kirjasta ensimmäisiltä osalta 371, tämä liittyy tähän edellä. Kuin mainitulta puhuisi. 371 virsiistä sitä edun osasta otetaan se